spekuloimaan, mutta sanotaan, että pyrintö kokonaisuudessa oli meitä parempi. Koko kauden pyrintö oli muita parempia ja sitten oliko play-off sitten, että mulla koneelle vaan täytyy antaa iso respekti. Mulla oli parempi joka alueella tällä kertaa. En vaikea löytää nyt mitään semmoista yksittäistä juttua, missä ne voittivat. Tuossa vieraspeleissä teillä oli vaikeuksia levypallojen kanssa ja olisiko siinä ollut yksi, johon olisi pitänyt pystyä vastaan? No totta kai vieraspeleissä, jos hävittää 18 levypalloa, niin on vaikea voittaa. Et sieltä olisi kuitenkin pitänyt kairaa yksi voitto. Että siihen olisi pitänyt keksiä jotain juttuja, jos nyt oltaisiin siinä sitten menty. Mutta ei menty, pyrinty ratkaisi täällä ja ne oli parempi ja onnittelut heille. Että. Minkä se tunnelmat tuolla oli kopissa ennen kuin käydä siellä, niin oliko siellä kovin apeat mielialat? No totta kai apeat. Kyllähän kaikki niin sanotusti hatuttaa, että 44 peliä tässä urastettu plus playoffsit, niin todella monta hikipisaraa kyyneltä tuossa kauden aikaa vedetty, niin nyt se purkautui sitten yhteen hetkeen, kaikki on loppu, niin totta kai synkät on mielet, mutta ei tästä mitään uuteen nousu sitten taas ensi kautta ja lähdetään taistelemaan uudestaan. Osaatko ensi kaudesta jo valottaa, minkä joukkojen parissa taistelet? Ei, täytyy mennä nyt, ei ole vielä mitään valoa siinä, että ihan nyt unohdetaan koripallo ainakin viikoksi ja sitten katsotaan mitä tehdään, että saa nähdä sitten. Parin päivän päästä alettiin miettiä vähän, että kyllä se aika monta joukkoja tie taakse ja kautta lähdettiin, niin varmaan moni asetti sen tavoitteen, niin kuin mekin asetettiin, että me ollaan tuo joukko, ketä on Panteri nostaa ylös, mutta kausi oli aika vaikea ja moni laski meitä ulos joulun jälkeen, ettei kata ajasta mihinkään, mutta tultiin kuitenkin Ryminällä loppuun ja päästiin finaleihin, mutta ei vaan ei rakeet riittänyt, hävittiin paremmalle joukkueelle. Pyrintökapteeni Antero Lehto, onneksi olkoon mestaruus jälleen kerran. Kiitos paljon. Mihin tämä ratkesi tämä ottelusari? Pieniin juttuihin. Kyllä mä uskon, että meillä oli jätkiä, meillä oli ehkä loppupeleissä niin kuin nälkäisempi porukka, me haluttiin tätä enemmän. Nämä nyt vähän kuulostaa tällaisilta kliseisiltä, mutta tuossa ei ollut hirveän montaa, muutama jätkä, joka ei ollut voittanut mestaruutta ja näin poispäin. Ja pieniin juttuihin tosiaankin. Kyllä meillä oli hyvä konsepti, meillä oli hyvä pelisuunnitelma niin kuin koko tämän sarjan ja tälleen, mutta me ei ehkä, kyllä se niin kuin kuitenkin se meidän aggressiivinen pelitapa tuli sitten kuitenkin, että sellaisen niin kuin työn kautta me tultiin koko ajan. Meillä oli aika sellainen kestävä jänne niin sanotusti, että jaksettiin tehdä hommia ja uskottiin siihen omaan tekemiseen ja meillä oli niin kuin sanoin, niin tosi hyvä pelitapa ja näin kävi. Ja jollain lailla näytti, että teiltä löytyi aina kova ratkaisija, vuorollaan sinä, vuorollaan Damon BJ. No joo, ehkä se kiteytyi niin kuin tässä viimeisessä erässä tosiaan, että sieltä tuli muutamia hienoja ratkaisuja multa BJ:ltä ja Damonilta, että mun täytyy mennä tuohon kuvaan. Katajafanien puheenjohtaja Petteri Kolmonen, hopealle jälleen kerran Kataja, kuinka kova kolaus tämä oli mielestäsi? No kyllähän sydän itkee verta tässä hallillisella Katajan kannattajia ja monet on tullut tänne sen 10 kertaa sitä loppuottelutyyliin katsomaan, niin aina ollaan hääty jo hopeelle, niin eihän tämä kiva ole ja pyrintö vielä kotisalissa meillä vie sen kirkkaamman, mutta minkäs teet? Fanitoiminta on aika vilkasta, te olette olleet tuolla vierasmatkoilla mukana välillä, isommalla välillä vähän pienemmällä joukolla, niin tämä ei varmasti kuitenkaan lannista tätä touhua. Ei, myöhän sovittiin, että me mennään joka tapauksessa niin Tampereelle tiistaina, että no ei todellakaan, mutta ei, tästä vaan entistä enemmän ja kovemmin ensi kaudella sitten, että tämähän vaan vahvistaa meitä, niin kuin kuuluu.